Huomenta. Lasse tässä. Sä oot taas myöhässä. Saatana visapäinen sorsa. Miksi et ole tullut kouluun? Nyt tänne. Härkä. Senkin visapää. Nyt vasta tulet kouluun. Hyvää varastoaamua katsojillemme. Tänään pääsemme Pohjois-Safarille seuraamaan uniikkia Linnanmaan alalajia Homo abiensia ja hänen luonnollisessa ympäristössään. Minä en ole mikään abiens. Olipa näyttävä kohtaus näin ohjelman aluksi. Valitettavasti soiden ajan uhman takia ei ole enää turvallista seurata kyseistä yksilöä, joten jatkamme kyseisen beta-uroksen jahtaamista loppuohjelman ajan. Aamuinen tietojen keräily on alkamassa. Oppitunnin aluksi abit tervehtivät opettajaa. Hyvää huomenta, arvoisa kertauskurssilaisten ryhmä. Aloittelemme kurssia ja oikeastaan opetusjaksoa, niin kuin nykypäivänä sanotaan. Vanhat eivät ole näitä uusia henkilösanoja. Oppikäännö ja köyhyyden. Edes tuo 8-9 alkaa... Hei, takapenkin jäpykät. Pankaa se kansi kiinni. No niin, kilpailijat tervetuloa. Haluatko laudaattoriksi ohjelman pariin? Aika erotella jyvät akanoista. Suorakulmaisen kolmion pinta-ala on 4 piparkakkuja. Ratkaise Pythagoran lauseen avulla sen ympyrän pinta-ala, jonka tangentti on kolmion hypotenuusan kanssa. Nämähän on tuttuja 8-luokalla opetettuja asioita. 8. Oi. No niin, siirrytään seuraavaan kysymykseen. Jos maan moolimassa verrattuna toiseen planeettaan on 20%, kuinka suuri auringon säteilyintensiteetti on kyseisen planeetan pinnalla? Ja tämä on varmasti suurempi kuin keskimääräisen lukiolaisen opiskeluintensiteetti koulupäivän aikana. Tak det samma. Ei mitään hajua. No mutta joo ei. Valitsit oljenkorren kaveri vierestä. 7. No niin, kaikki hyvää loppuu aikana, niin myös tämä kilpailu on viimeisen kysymyksen aika. Derivoi X. 1. No niin, meillä on uusi laudaattur. Peksi perkele! Ei auta itku markkinoilla sellaista, se elämä on vesisateessa. Tämä tunti alkaa olemaan tässä ja seuraavaksi onkin se tunti, minkä kaikki lukiolaiset osaa, eli ruokatunti. Näyttäisi siltä, että päästään taas vähän aikaisemmin, eli 8 sekuntia. Tietojen keräilystä oletettava keskipäivän tauko. Nyt alkaa metsästys. Ketju on varsin julma heiveröiselle abienssille. Ja Vihdoin! Nyt lähdemme kuulemaan niitä, jotka oikeasti tietävät abienssista. Hyvää päivää, arvoisat dokumentin katselijat. Kuten äsken lupasimme, haastattelemme aivan oikeita, aitoja Homo abiensin asiantuntijoita. Tänään vieraanani on Piita Leppilahti. Hyvää päivää ja tervetuloa. Kiitoksia ja päivää. Lähdetään ihan taustoista liikkeelle. Onko sinulla suosikkikurssia, mitä pidät täällä ollut normaalikoulussa? No tällä hetkellä tietenkin tämä ABIen viimeinen kurssi, koska siinä näkee ABIt kyllä ihan niin kuin tämmöisenä aitoina itsenään. Aivan. No sitten tämmöinen filosofinen kysymys. Miksi äidinkieltä sanotaan äidinkieleksi eikä isänkieleksi?
Miten siinä nyt sillä tavalla on päässyt käymään? Että... Miksi uskot, että lukiossa on siirrytty pois sallituista poissaoloista? Eli aikaisemmassa mallissa ennen Marinin rahoittamaa pakollista. Toiseksi asiantuntijaksemme olemme saaneet tänne tänään yhteiskuntaopin ja historian lehtorin Katin. Tervetuloa. No kiitoksia. Kuinka kauan olette toimineet Norssilla? 33. ja viimeinen vuosi. Siinä on varmasti aika monenlaisia abiturientteja kerennyt näkemään. No eläinkuntaa on nähty kyllä laidasta laitaan. Apinoista lähtien koriloihin tiettyinä päivinä vuodesta on kyllä näkynyt. Missä olitte, kun vuonna 1986 Tšernobyl räjähti? Oulussa. Miksi ette tehneet asiaa? Jag vet inte, det är inte klokt. Jaa, te tykkääriä onko? Joo. Kiitos. Arvon dokumentin katsojat, viimeisimpänä, vaan ei suinkaan vähäisimpänä olen saanut hyppysiini matematiikan lehtorin Pekka Vaaraniemen. Tervetuloa Pekka. Kiitos paljon. Olet talousmatematiikan kurssilla myöntänyt, että sinulla on Ylitorniolla sukulaisia. Et sinä suinkaan ole Alkkulan hurjia. Sitä minä en myönnä. Sitä en myönnä kyllä. Tämä ei pidä paikkaansa. Selvä. Kaija K. kysyi, kuka keksi rakkauden. Minä haluaisin tietää, kuka keksi matematiikan. Se on niin pitkä tarina, että niin tämä ei millään riitä, jos lähdetään ihan sieltä alusta saakka liikkeelle, mutta Hellevillähän on ollut erittäin merkittävä vaikutus tähän. Aivan varmasti joo. Kiitos paljon. Kiitos. Muuttoliike etelään on hankaloittanut Abiensin navigointia. Aiheeseen Suurlivingan historiaa ja yhteiskunnallisen vaikuttavuuteen, ja tässähän on keskeisenä ymmärtää Markku. Ja tietenkin Markku alue on ja tämä Suurlivinga hyvin kauas tuonne maantieteeseen. Ei tietenkään jää tähän, vaan minä olen soittanut rumpille, että otetaan Afrikakin mukaan tähän Suurlivingaan. Haasteistaan huolimatta tämä koiras yksilö on valmis taistelemaan paikkansa löytämiseksi. Mä en motivoitu. Jos sulla on näitä motivaatio-ongelmia, niin ota mallia Osama Bin Ladenista. Osamahan yritti silloin vuonna 1993 jo kaataa se World Trade Centerin, mutta kun se ei onnistunut, niin sinnikkyys palkitaan. Mitenkäs tämä voi heijastua mun opintoihin? No, koska sillä on varmaan niin kuin pikkuinen Osama. Maantieteellis-kartografiset merkinnät tuottavat haasteita nuorelle Abienssille. Sitten voidaankin muistella niitä Newtonin lakeja. Olisiko vapaaehtoisia? No niin, te muistatte, mikä on voima- ja vastavoiman laki, niin näyttäisittekö te, että voima on aina vastavoima? Näin. Hyvä. Tänään käsitelläänkin ydinfysiikkaa. Käsitellään tätäkin esimerkkien avulla. Tämä on raskas aine, kuten tämä uraani 235. Juvien erottua akanoista myös Abiens löytää. Koettavan koulupäivän päätteeksi Abi lähtee salille.
Te olette... suunta. Te olette... Taas väärä suunta. Te olette Tiilinorsin perillisiä. Operaation avainkohde on vapautettava Pasin hallusta. Pasi on häikäilemätön, armoton, eikä tule kaihtamaan keinoja teidän pysäyttämiseksi. Älkää tuottako pettymystä. Historiaa tehdään tänään. Otetaanpa hattu pois päästä. Hei, pipo pois ja heti!
Älä oo tyhmä. Sä muistat ihan hyvin, mitä meidän käskettiin tehdä. Mutta me tuomitaan tulevatkin sukupolvet tähän. Uskoisiko toverimme elämässä oikeesti tätä tilihelvettiä varten? Meidän osuutemme on tässä. Ja he tiesivät, mihin he ryhtyivät. Enää viimeinen askel, niin tämä on kaikki ohi. Siis ei kyllä tajua. Voidaan vielä lopettaa tämä. Koita nyt saatanaa ymmärtää, että meillä oli käsky.